Oikeesti. Tää taksi ei oikeastaan sen tyyppistä. Mut ketäs mulla on siellä takapenkillä kyydissä? Joo siis mennään sieltä, miten teillä nyt oli? Jos en tiedä, niin mun nimi on Andersson Pamela Muni. Ai, oikein mukava blondi. Tiedätte, että tää on myös maailmanmestari Usain Boltti. Joo, taidet juoksua harrastaa. Me molemmat tykätään paljastaa. Paljastaa! Se miten tää näki? Herra, voit sä näyttää miksi tää tekstiviesti ei mene läpi? Silloin kun mä olin siinä Game of Thronesissa, eikö se oli Edward Snow, anyway, voisin sanoa, että mulla on pari pikku vinkkiä, mitä voin kertoa mun bossista. Se on Suomen valtio, se sunkin jutut taltioi. Sanokaa nyt joku jotain. Ei kerro kellekään, lupaa, se oli vain se yksi kerta. Siis mä kehotan kompeekseen mua paneta. Meinaat sä joka paikassa sun kameraa? Sä oot vähän erilainen, älä hiilosta. Pamela ja Usain Bolt, me molemmat tykätään hengaa speedoissa. Tavallaan, mä en ois uskonut, että tällaista näkee kun rupee ajamaan. Mut oikeesti nyt tuli melkein ikku. Te ootte esitellyt itteni, ettei sä tiennyt, mä oon Runebergin muija vittu! No vittu, sait Runebergiltä seksiä. Sekin vissiin julkaisi jotain tekstiä. Se oli sellainen hyvä orkku, se oli niin hyvää pillua, että mun takia tehtiin torttu. Muistako ei, tää voi maksaa! Muistako joskus jossain 20 kolikoit sai? Vittu, oliks jotain? Mä voin maksaa paksia, kun mulla ei oo paksia. Mä tein 93 vähän peimatsia. Siinä oli myöskin Hasselhoffi. Mä oon nykyään vanha nainen, sori. No hei, kyllä mäkin oon harrastanut seksiä, mut yleensä kun radan laukee, niin mä juoksen 100 metriä. Ai juolana. Pamela, jos haluat seksiä nyt sikana, niin tossa on jäbä, joka hoitaa kaiken pikana. Mä en lopeta. Mä kuulen, että sä oot todella nopea. Ai jumalauta. Tää on hikisempi kuin sauna. Mua vähän sattuu. Mä en tiedä kuinka kauan tää matka jatkuu. Ai niin joo, kun nyt tuli tää rattiin. Ootteko te kuullut sellaisesta keskustelusta kuin anustappi? Joo, sen kanssa oli jotain hässäkkää. Anustappi käy, jos sulla on käspää. Mut tuli kans se mieleen, kun tässä kuski se perseheitä. Eiks se oo se härveli, mikä laittaa sinne persereikään? No, Runeberghän se tietäs. Ja minä tietäsin, koska se tieto vietäs. Meidän pitää olla hakkeroida. Osaat sä ton radioaseman hakkeroida? Ois kiva. Ja oli biisejä. Voisitko soittaa teille jotain David Hasselhoffin biisejä? Ja jos tuo ei ajat töyssyihin, niin hakkeroin itteni suoraan sun pöksyihin. Hei, ajattele nyt meitä. Täällähän on kato Usain Boltti, eiks kuunnella vähän regeitä? Jos et saada havaita, mä en ois tiennyt kuka saa, kun huomasin, että auto saisee Jamaikaan. Niin! Ja Usain Boltti ei tsekkaa! Vittu sun maailman ennätys! Mä saan sut tulee 4 sekkaa! Ai jumalauta. Niin me ollaan menossa. Niin kauan pajarin katkuu, et hyvä kun mulla oli tässä elossa. Tampere! Jumalauta, oliks toi vittu joku Tampere? En mä tiedä mikä Tampere. Yleensä mulla on tapana huutaa mun kuskelle vaan, että andele, andele. Ja mä ei mitenkään väärin, mut Runebergin muija vittu sulla on matala ääni! Muistakaa torttu. Pitäkää se mielessä. Meillä on erittäin karismaattinen nainen teidän mielessä. En tiedä mitä juonia se tois punoa, mut sun äijäs juos jossain Itä-Suomessa keräämässä runoja. Ite olit muuten himassa. Mulla on siitä taltiointi tässä kivana. Niin saattahan se toimia! Menee luontoon ja toteaa, että mustikat on inspiroivia! Muista kun runoin kirjoitti Runebergiin, jos pitää paljastaa siitä jotain, voi sanoa, että huumeet meni. Ja mäkin on myös niin tunnettu radoilta, että mun raiderissa nyt pitää olla muijia vähän eri vuosisadoilta. Sun äijälläs oli se Joukahainen. Vähän sama kuin Usain Boltti smoukkaa kaiken. Mun varmalla on katsotaan, kun koulussa laitetaan pilsaa! Mä veikkaan, että sä et jaksa juosta 3 kilsaa! Mitä vittua?
ollaan menossa johonkin Turkuun ja Runebergin muijalla vittu kyydis 3 jotais purkuun. Siis tuo on niin nopea, et se lentää, mut ei niin nopea kuin meikä sai kenkää. No ei se mitään, mut mä oon ainoa, jolla kävi flaksi. Arva kuka pääsee haneen, jos otetaan juoksutaksi.